Joo, kyllä se niin on, että ei näissä sitikoissa taida viatonta kuukautta olla. Meinaan piti tänne väljemmille vesille jättää vähän tää mun pirssi. Meinaan tuli tuossa eilen semmonen vika, että kytkinpoljin jäi pohjaan. Siitä meni vaijeri poikki ja seinä olisi ollut, mutta ei kannata lähteä sinne asti ajeleen, kun parin päivän varoitusajalla saa tänne lähellekin niitä. Viheraho on joskus tehnytkin videota ilman kytkintä ajamisesta. Se oli vähän jotenkin semmoista arpomista sillä. Niin tehdään nyt tämmönen video, että mitenkä se onnistuu. Ja vähän periaatteita. Mitähän ruuhka-aikan tähän nyt tuli? Mun täytyy kuitenkin ykkönen silmäs tuolta lähteä liikkeelle. Tää on muuten käsijarru pois, muuten se ei lähde. Noni, nyt on vapaata. Startilla vaan. Mopedi liikkeelle. Ja kakkonen pesäs. Eli. Jaa. Näyttää pahalta, joudunko mä pysähtymään. Toivottavasti en. Joo, tosiaan risteyksiä hiljentäessä vapaalle käytetään kierroksia ylhäällä sitten sopiva vaihde pesää. Mene nyt, saatana. Ei mennyt ykkönen sisään. Täytyy taas startilla lähteä liikkeelle, saatana. Kierrokset ylös. Ja vaihdevipua vaan sitten päättäväisesti seuraavalle vaihteelle. Näin se toimii. Sitten kun hiljentää tarvitsee, vaihde vapaalle. Hiljennetään vauhtia sopivasti. Sitten välikaasua ja pienempää vaihdetta. No nyt se meni. Äsken oli näköjään vähän turhan nopea vauhti vielä kolmoselle. Vaarallista tää yhdellä kädellä ajaminen. No joo. Persillähän tääkin video meni, mutta eipä kai siinä.